aikana, niin Kemin ja Tornion välehän kulki punahan lähtee. Korkea vaihtuu. Tässä tää tästä. Ota vähän yle. Tuun edestä niin saattaa. Thank you.
Thank you.
Kummalla raiteelle tulee veturi, että varokkaa, kun se ei lähe. Se voi tulla tästä, tai sitten se on tosta. Viimeksi se tuli tästä, se voi tulla myös tästä. Minä äkkiä pois! Äkkiä pois! Tuo rauta. Mistä se tulee? Tulee? Joo, se tulee tähän. Yes. Varo, veturi lähestyy siitä. Thank you.
Thank you.
Varmaan siitä vois ku vetoa vaan. Älä tyhjä kosteta. Älä joo joo. Tää pappi ainoa mikä vois tökkiä vähän sitä. Tölkiä. On siellä lahjaa. Thank you.